No. Vähän ajan päästä. No koska se vähän ajan päästä on? No, en mä tiedä kuinka päivää sinne on. 3-4. Millain voi kesä tulla, jos siellä on vieläkin pakkasta ja jäätä? No, ei. No sitten kun lumet sulaa, niin on kesä. Niin, mutta silloin voi olla vielä pakkasta ja jäätä. Niin onko silloin se kesä? Ei. Eikö kesä ole vielä hetken aikaa? Joo.